Haloo. 1, 2. Testi. Okei. Siis, murhasta epäillyn haastattelu. 7. kesäkuuta 2023 kello 19.00. Seinäjoen poliisiasemalla. Haastattelijana rikostutkija. Ylikonstaapeli Keijo Risukko. Okei. Eli kerroppas nyt siis, ihan omin sanoin, että mitä tässä nyt oikein on tapahtunut silloin, kesäkuun 2. päivän iltana, vuonna 2023. Joo, mä lähdin sen tyypin kämpille. Ei mulla alun perin ole mitään tarkoitusta ketään murhata. Mä otin sen kirveen mukaan vaan sen takia, että itse puolustukseksi. Mä kävelin pitkin Hämeen katua. Ja mulla oli se kirves mukana. Mä koko ajan pelkäsin, että siinä meni poliiseja ohi. En huomaa, että mulla on se kirves mukana. Mä tärisin melkein koko matkan sinne. Mä kävelin aika nopee. Ehkä toi 15 minuuttia kesti, että kävelin sen kulman taakse ja pimpotin sen ovikelloa. Mä tiesin, että se tulee avaamaan. No se avasi sen oven. Menin sinne istumaan, sillä pyöri joku YouTube siinä taustalla. Hypistelin mun reppua. Se kirves oli siellä. Se tyyppi katteli sitä YouTubea siinä vaan ihan kaikessa rauhassa ja sitten se rupesi kyselee multa, että haluaisin mä ottaa jotain pillereitä. No, mähän otin niitä. Varmaan kourallisen, mä en muista ihan tarkkaan. Mut sit mulla alkoi jotenkin sumenee päässä ihan täysin. Mä muistan sen tyypin, kun se oli raiskaaja! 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 Joo, mä nappasin sen kirveen käteen ja löin ekaksi sitä hamaran puolella. Se rupesi jotain vinkkuu siinä. Kaisi jotain iski siinä tai jotain. Ja mä vaan sanoin silleen, että vittu sä oot mennyt raiskaamaan joku naisen. Et nyt sä oot vittu samalla mitalla takasin. Se jotain mulle sanoi, että ei, että en mä oo mitään sellaista tehnyt. No mä näin ne kuvat mitä se oli lähettänyt. Siis se oli väkisin sen naisen ottanut. Sitonut sen kädet taakse ja raiskannut sen. Mä ajattelin, että ei toi riitä hamaran puolella, niin käänsin sen kirveen toisinpäin. Löin sitä suoraan päähän sillä. Siitä ei oikeastaan enää sen jälkeen lähtenyt yhtään mitään ääntä. Kauhea kasa verta oli maassa ja mä pelkäsin, että joku naapuri on kuullut. Vein sen omaan WC:seen ja pisti sen siihen kylpyammeeseen ja ajattelin, että jätän sen siihen. Mutta mä rupesin pelkää ihan tosi paljon, että poliisi huomaa tän koko asian ja mut pidätetään ja me joudun koko loppuelämän johonkin vankilaan. No mä päätin sitten, että kun se on duunissa puutarha puolella, niin sillä on sellainen sahasysteemi. Ja mä nappasin sen sahan. Rupesin ekana pilkkomaan sen käsiä. Sitten mä ajattelin, että mä pilkon myös sen jalat. Pilkoin sen ihan pieniin palasiin ja laitoin sellaiseen mustaan jätesäkkiin. Sitten mä rupesin pelkäämään, että mitä mä näillä jätesäkeillä teen oikein. No, mä ajattelin, että mä laitan joka ikisen ruubin osan eri
jätesäkkiin. Mä en muista kauheasti sen jälkeen silleen, että mitä tapahtui. Kai mä olin jossain shokissa tai jotain. Mutta noista kuvista nyt näkee silleen, mitä teillä